Hyvä. Kuuluuko nyt ääni? Tämä voi helpottaa esityksen pitoa, jos saadaan myös ääni mukaan. Eli oikein hyvää huomenta myös minun puolesta ja ihana päästä tätä aurinkoista aamua sitten viettämään näiden virtuaaliaamukahvien merkeissä sitten teidän kaikkien kanssa. Ihanasti näyttää sinne chattiin tulevankin esittelyjä, niin päästään sitten vielä vähän niin kuin sosialisoitumaan tässä samalla, vaikka jokainen varmaan siellä oman pöydän ääressä nyt sitten istuukin. Eli kiitos kovasti kutsusta, ja tänään mun tarkoituksena sitten kertoa vähän A-Vaitbängin tarinaa siitä, että miten me ollaan meidän työnantajabrändi asiaa lähdetty tässä vuosien varrella viemään eteenpäin, ja ehkä ennen kaikkea parhaat opit aina tuleekin sieltä niistä asioista, mitkä on joutunut kantapään kautta oppimaan, eli niitäkin varmasti sitten voi aina joku muu sitten väistää, jos jaetaan näitä oppeja, mitä kukin näihin teemoihin liittyen aina siellä arjessaan kohtaa. Jos Ava et Bang ei ole sulle entuudestaan tuttu, niin mä voisin ihan muutamalla sanalla kertoa, niin myöskin hahmotat vähän paremmin sitä, että tavallaan niin kuin minkälaisesta näkövinkkelistä nämä mun havainnot ponnistaa ja se, että minkälainen se meidän työympäristö, missä nyt ennen kaikkea näitä testauksia ja asioita on päässyt viemään eteenpäin. Eli A-Vaitbäng on tosiaan 2005 vuonna perustettu. Tällä hetkellä pidetään toimistoja Jyväskylässä, Tampereella ja Helsingissä, mutta hyvin vahvasti valtakunnallisesti sitten toimitaan ihan ympäri Suomen. Ja PK-yritysten markkinoinnin kanssa tehdään töitä hyvinkin laajalla kentällä ja myöskin jos siellä teidän alueella esimerkiksi toi Kasvu Open-konsepti on ennestään tuttu, niin ollaan siinä oltu sit yhtenä perustajaosakkaana ja edelleenkin tänäkin päivänä sitten tiiviisti siinä toteutuksessa mukaan. Ja tosiaan niin kuin Helmi tuossa sanoikin, niin 15-vuotis juhlavuotta nyt vietetään ihan yrityksenä, mutta tämä on vielä erityisen upea ja tärkeä vuosi meille myöskin siinä mielessä, että sitten tuo Suomen parhaat työpaikat -palkinto saatiin alkuvuodesta ja siinä on sitten koko meidän porukalle kyllä ihana palkinto sitten tähän astisesta taipaleesta. Se, miten me töitä sitten tehdään meidän asiakkaiden kanssa, niin tämä kasvumarkkinoinnin johtamisjärjestelmä on sellainen kehikko, minkä pohjalta sitten oikeastaan se kaikki meidän tekeminen lähtee liikkeelle, eli meidän näkemys siitä, että mitä se kasvumarkkinointi tarkoittaa, niin se on ennen kaikkea markkinointia, joka lähtee ihmisistä, ja siinä tärkeimpänä on yhdistää ne sisäiset vahvuustekijät sitten siihen strategiseen markkinoinnin toteuttamiseen ja jatkuvaan tekemiseen. Eli se ihminen on siinä meidän ajattelussa kaiken keskiössä ja autetaan johtajia tekemään oikeanlaisia päätöksiä ja vahvistamaan, luomaan sitä kulttuuria siellä kaiken tekemisessä myöskin arjessa. Autetaan henkilöstöä, miten ne voi ne asiat sitten viedä siinä jokainen omalla kohdallaan käytäntöön ja sitten autetaan asiakasta, jotta he ymmärtäisivät, mitä yrityksellä tai organisaatiolla on heille annettavaa ja heidän olisi mahdollista sitten löytää näiden palveluiden pariin. Eli näillä kaikilla kolmella tasolla sitten tehdäänkin sitä työtä. Mä oon itse tosiaan saanut olla A-Vaitbängin matkaa kulkemassa nyt 9 vuoden ajan ja siellä tosiaan organisaatiokulttuuria sitten ollut tiiviisti rakentamassa muun porukan kanssa ja myöskin sitten tässä varsinkin viimeisen parin vuoden aikana ollaan noin 200 PK-yrityksen kanssa päästy sitten uusia markkinoinnin työpaikkoja myöskin rakentamaan. Eli siellä sitten päässyt näiden
hyvin monenlaisten yritysten kanssa pohdiskelemaan niitä rekrytoinnin ja perehdytyksen ja niitä niin kuin tiiminrakennuksen haasteita ja myöskin niin kuin, kun on näitä rekrytointeja sitten yhdessä tehty, niin on alkanut hahmottua se mielikuva siitä, että minkälaisiin asioihin meidän on tärkeää kiinnittää huomioon, että me saataisiin niitä pysyviä tarinoita sitten yhdessä rakennettua. Tähän työnantajabrändiin liittyen, niin mä näen, että semmoinen suuri havahtuminen meille itselle tapahtui tuossa noin 5 vuotta sitten. Siinä kohtaa oltiin yrityksenä sellaisessa tilanteessa, että meillä oli vähän niin kuin isot myllerryksen vuodet siellä takana ja oli tiukkojakin aikoja ja oltiin niin kuin jouduttu silleen liiketoiminnallisesti myöskin tekemään tätä suunnanvaihdosta ja vähän niin kuin keksimään itseämme uudelleen sitten niin kuin monellakin tapaa. Ja siinä kohtaa oltiin vähän niin kuin uuden kasvun kynnyksellä, eli oltiin lähdössä taas vahvistamaan sitä toimintaa ja tarvittiin niin kuin uusia avainhenkilöitä meidän toimintaan mukaan. Ja pitkän aikaa sitä rekrytointia siinä niin kuin tehtiinkin ja myöskin selvästi niin kuin ei kaikki rekrytoinnit mennyt siinä ihan nappiin. Ja me niin kuin tajuttiin siinä kohtaa, että nyt tässä hommassa kyllä joku sakkaa silleen pahasti, että meidän on pakko pysähtyä niin kuin miettimään tätä hommaa. Että jos me halutaan kasvaa, niin se, että me saadaan niin kuin oikeanlaisia ihmisiä meidän remmiin, niin on yksi ihan keskeisimmistä jutuista. Ja nyt meidän pitää miettiä tätä hommaa vähän uudelleen, koska muuten me ei saada sitä tiimiä kasvatettua eikä vietyä eteenpäin. Ja meillä oli niin kuin tosi vaikeaa ikään kuin sitä hommaa saada siinä eteenpäin. Ja siinä vaiheessa me niin kuin tunnistettiin 2 tällaista niin kuin hyvin keskeistä juttua, mitkä oli vähän niin kuin hiertämässä siinä kohtaa meidän rekrytoinnissa tai siinä tiimin kasvattamisessa. Ja toinen olennainen havainto liittyi siihen, että me oltiin silleen niin kuin yrittäjämäisenä porukkana sitten siihen mennessä niin kuin kasvettu niin, että monet tällaiset meidän niin kuin rooleista olikin muodostunut joidenkin vahvojen pelaajien ympärille, eli se rooli oli muodostunut vähän silleen, että minkälaiset ne hänen osaamisalueet ja vahvuudet onkaan, niin siitä oli ikään kuin se pelikenttä sitten muodostunut. Ja sitten kun me lähdettiin siinä kohtaa niin kun miettimään, että me tarvitaan tätä roolia niin kuin useampi henkilö tähän remmiin ja lähdettiin sitten sillä samalla ajatuksella niin kuin etsiä siihen ihmistä, niin me todettiin, että eihän tällaiset osaamiset missään muussa ihmisessä yhdisty kuin tässä joka meillä sitten on nyt ollut. Eli siinä vaiheessa vähän niin kuin mietittiin, että kloonaaminen olisi ehkä sitten niin kuin yksi vaihtoehto. Välillä mietin, että olisiko se jopa sitten ollut halvempaa ja nopeampaa kuin tämä onnistuneen rekrytoinnin tekeminen, mutta siihen ei sitten kumminkaan silloin lähdetty. Joten todettiin, että meidän on pakko lähteä pilkkomaan niitä rooleja selkeämmiksi palasiksi, jotta meidän olisi niihin jokaiseen rooliin mahdollista sitten löytää niin kuin uusia ihmisiä. Ja lopulta esimerkiksi tämänkin yhden keskeisen avainroolin kohdalla, niin tänä päivänä siinä samassa roolissa on 3 eri ihmistä, eli se, lopulta se rooli jaettiinkin 3 osaan. Mutta oikeastaan se niin kuin vielä keskeisempi pointti oli siinä, että kun me paljon meidän verkoston kanssa tietysti käytiin niin kuin vuoropuhelua ja näiden ihmisten, kenen kanssa sitten vähän niin kuin siellä ulkopuolella oli mahdollisia potentiaalisia työnhakijoita meille tai muuten niin kuin asiakkaiden kanssa, kun käytiin sitä keskustelua, niin me havahduttiin toistuvasti siihen,
siihen tekijään, että se mielikuva, mikä meistä oli siellä ulkopuolella, siellä kentällä menossa, niin se oli tosi erilainen se kokemus suhteessa siihen kokemukseen, mikä oli meidän nykyisillä työntekijöillä. Eli se mielikuva meistä oli jäänyt ihan huimasti vähän niin kuin monia vuosia jälkeen, ja se esti meitä nimenomaan siinä, että ne ihmiset, ketkä olisi meidän yritykseen sopinut sitten siinä kohtaa, niin he eivät tulleet edes ajatelleeksi meitä varten otettavana vaihtoehtona, koska se mielikuva meistä oli siinä kohtaa ihan toisenlainen. Ja nämä kaksi oivallusta oikeastaan oli niin kuin käänteen tekevät siinä, että me hoksattiin, että hei, tämä on kyllä näköjään semmoinen osa-alue, että meidän on pakko lähteä vähän niin kuin systemaattisemmin viemään asioita eteenpäin ja tosiaan niin kuin myöskin selkeämmin määrittää se, että millä tavalla me jatkossa huolehdittaisiin, että tämä homma menisi vähän paremmin. Tänä päivänä me tosiaan on 40 henkilöä, eli sieltä on niinku tullut jo pitkä matka, ja varsinkin tässä nyt sitten viimeisen 2 vuoden aikana, kun noin 25 ihmistä on palkattu, niin siinä on sitten toisaalta jo niinku päästykin toteamaan, että onko se meidän polku tuottanut tulosta ja päästäänkö me sillä niinku sellaisiin tuloksiin sitten, mihin halutaan. Joten tässä oli vähän niin kuin lyhyttä taustaa siihen, että minkälaisessa pisteessä me ollaan tämän asian äärelle havahduttu. Hei, ennen kuin hypätään ihan varsinaisesti työnantajabrändin syövereihin, niin voitaisiin ottaa vähän niin kuin tällaista kevyttä lähtötilannetta siitä, että voisit napata joko puhelimen käteen, jos menet sieltä selaimesta slido.com-sivulle ja laitat ton intosalasanan sinne, niin siellä on kysymys, että mikä kaikki vaikuttaa työnantajabrändiin. Eli käypäs täyttelemässä sinne, että mitä sulla niin kun tänä aamuna tulee mieleen, minkälaisista osasista tämä työnantajabrändi sun mielestä koostuu. Mikä kaikki siihen liittyy. Ja sä voit yhdellä tai kahdella sanalla aina siihen sun vastauksen kirjata, ja sitten on mahdollista useammankin kerran käydä vastaamassa. Eli sieltä lähtee meidän sanapilvi nyt tästä lähtötilanteesta sitten rakentumaan. Katsotaan, mitä sinne. Sitten kun te olette vastannut, niin näette tosiaan sen sanapilven, mikä siellä lähtee kehittymään. Siellähän suuremmaksi lähtee aina muodostumaan ne sanat, mitä on sitten useampaan kertaan mainittu, ja täällä ainakin nyt viestintä näköjään tulee hyvin niin kuin keskeiseen rooliin, myöskin työnhakijakokemus, yrityskulttuuri, työhyvinvointi, ulkoinen viestintä, rekrytoinnit, eli niin kuin yrityskulttuuri näköjään nyt on kiilannut siellä jopa viestinnän rinnalle. Eli myöskin mukava tietysti tässä vaiheessa, että voidaan todeta, että mahdollisesti tuleva esityksenikin sitten sivuaa näitä aiheita, mitä myös teillä niin kuin mielessä linkittyy siihen teemaan. Kiitoksia vastauksista, ja voidaan vaikka se kokonainen sanapilvi sitten myöskin liittää noihin materiaaleihin. Mutta eli kuten me tuostakin niinku pilvestä nähdään, niin
tämä työnantajabrändin niin kuin käsite on tosi laaja ja siihen nimenomaan niin kuin liittyy hirveän monenlaisia osa-alueita ja sehän tekee siitä myös niin kuin mielenkiintoisen, että meidän pitää sitä niin kuin ajatella aina semmoisena pitkänä jatkumona sitten, jotta me saadaan sitä yhtenäisesti johdettua ja vietyä eteenpäin. Se, mitä mä oon nytten kiteyttänyt tähän, että mitä minä tänä päivänä tässä puheenvuorossa tarkoitan sillä työnantajabrändillä, niin mä oon halunnut yksinkertaistaa sen tähän, että se on kaikkia niitä toimenpiteitä, millä me varmistetaan, että me tulevaisuudessa saadaan parhaat työntekijät meille, ja miten me toisaalta pidetään huolta niistä meidän nykyisistä työntekijöistä, mahdollistetaan se, että he on innostuneita siitä meidän yrityksestä ja haluavat antaa parhaansa. Eli oikeastaan nämä kaksi kulmaa linkittyy myöskin noihin kaikkiin teemoihin, mitä sitten teki tuohon äsken pääsitte täyttämään. Ja se, että mä oon tässä niin kuin viimeisten vuosien aikana tosiaan niitä rekrytointeja päässyt sinne eri yrityksiin tekemään, niin se tarkoittaa myös tietysti sitä, että on ison joukon näitä työnhakijoita kanssa päässyt tekemään hommia. Ja se tuntuma kyllä vahvasti sieltä kentältä on se, että hyvillä työntekijöillä tänä päivänä on varaa valita, mihin ne menee. Eli niistä on niin kuin tosi kova kilpailu. Ja myöskin se, että ehkä vielä korostetummin kuin ennen, niin ihmiset ei enää kiinnostukaan pelkästään niistä tietyistä niin kuin positioista tai toimenkuvista, vaan ne ennen kaikkea hakeutuu tiettyihin paikkoihin siksi, että ne on innostuneita siitä yrityksestä ja haluavat nimenomaan siihen porukkaan liittyä. Ja sen takia sitten se työnantajabrändinkin merkitys korostuu, että millä me saadaan välitettyä sitä tietoa, että minkälaista meillä on olla töissä ja minkälaiset ihmiset toisaalta sitten tähän meidän tiimiin parhaiten sopii. Seuraavana mä tuun kertoa teille kolme pointtia siitä, että mitä on ne meidän havainnot, mitkä on niin kuin siinä meidän työnantajabrändin rakentamisessa ollut niitä kaikkein keskeisimpiä oivalluksia ja toisaalta niitä niin kuin askelmia, että mitä pitkin me on sitten lähetty sitä meidän matkaa kulkemaan. Ja niin kuin tuollakin vastauksissa se yrityskulttuuri nousi yhdeksi niin kuin keskeisimmäksi, niin myöskin nostin tähän mun ensimmäiseksi pointiksi sen, että työnantajabrändin ydin rakentuu niiden arvojen ja tarinan, mission ja vision varaan. Ja se, miten mekin lähdettiin silloin 5 vuotta sitten meidän hommia viemään eteenpäin, niin lähdettiin määrittelemään sitä, että mikä se meidän kulttuuriydin on, mitä ne on oikein ne asiat, mitä kohti me ollaan kulkemassa ja mistä me niinku halutaan pitää kiinni, vaikka onkin tarkoitus kasvaa. Eli silloin lähdettiinkin määrittelemään sitä meidän isoa suuntaa, saatiin kiteytettyä se meidän unelma siihen, että me halutaan olla Suomesta rakentamassa maailman parasta markkinointikansaa ja se on se edelleenkin se iso kuva, mihin oikeastaan kaikki meidän tekeminen kytkeytyy, että on se tekeminen sitten sitä, että ollaan valmentamassa tai lisäämässä sitä osaamista markkinoinnin suhteen tai rekrytoimassa markkinoinnin ihmisiä tai valmentamassa henkilökuntaa, miten he voi yrityksen sanomaa sitten viedä eteenpäin parhaalla mahdollisella tavalla omassa työssään, tai on se sitten vaikka yritysvideo tai brändiuudistus, mitä taas sitten tehdään, niin nämä kaikki kytkeytyy sen meidän iso unelman taakse. Ja se, että siinä vaiheessa, kun meillä oli se
unelma määriteltynä, niin seuraavana tärkeänä askeleena olikin nämä meidän arvojen määrittely. Eli silloinkin lähdettiin sitten koko porukalla miettimään, että mikäs meistä oikein niin kuin tekeekään ainutlaatuisen ja mikä siinä meidän tavassa toimia asiakkaiden kanssa tai toimia keskenään on sellaista niin kuin tärkeää ja arvokasta, mistä me ei haluta tinkiä. Ja ensinnäkin tietysti se, että saatiin ne 4 arvoa sitten meille määriteltyä, niin me jo huomattiin siinä niin kuin tosi iso vaikutus, että miten se vaikuttaa siihen henkilökunnan niin kuin sitoutumiseen ja saatiin vaikeidenkin aikojen jälkeen varmistettua, että me ollaan menossa yhteiseen suuntaan ja meillä on niin kuin selvänä se, että miltä pohjalta me halutaan yhdessä toimia. Ja kyllähän se niin kuin, tavallaan se, että tunnistaa ne kulttuurin semmoiset keskeiset asiat, niin auttaa myös siinä sit pikkuhiljaa, että me osataan lähteä viemään sitä viestiä sinne eteenpäin, että ulkopuoleltakin helpommin tiedetään, että minkälaisille osaajille meidän yritys voisi olla se oikea paikka, minkälaisia erilaisia tehtäviä, rooleja meilläkin voi päästä tekemään, tai se, että vähän niin kuin tosiaan oikean tyyppiset ihmiset sitten osaakin kiinnostua niistä meidän niin kuin mahdollisuuksista. Ja kyllähän mä jos ajattelen itteeni sit vaikka niin kuin siihen työnhakijan rooliinkin, niin se, että siinäkin on niin kuin tosi tärkeä tunnistaa, että minkälaisia työntekijöitä tämä meidän tapa tehdä vaikka motivoi. Toinen yrityshän voi olla niin kuin hirveän kilpailullinen ja oikein niin kuin se driveri tulee siitä, että siellä halutaan kilvoitella keskenään ja tehdä koko ajan niin kuin parempia suorituksia ja kannustetaan myös niin kuin toisia siihen. Toisessa yrityksessä taas nimenomaan se tiimipelaaminen tai yhdessä onnistuminen voi olla keskiössä. Jossain yrityksessä oppiminen voi olla keskiössä. Jossain voi olla vaikka sitten niin vahva se maailman pelastamisen missio, että se on ennen kaikkea se, mikä ruokkii niin kuin sitä energiaa siihen työntekoon. Niin se, että me päästään niin kuin tunnistamaan sieltä yrityksen sisältä käsin, että mitä on ne tekijät, niin kuin, että miksi meidän työntekijät on motivoituneita, mikä niitä innostaa, mikä tässä meidän tekemisessä on sellaista ainutlaatuista, niin se luo ennen kaikkea niin kuin sen pohjan sille, että miten sitä työnantajabrändiä voidaan lähteä viestimään. Pienten yritysten kanssahan se tietysti voi olla, että monessa tapauksessa, kun ollaan oltu rekrytoimassa, niin se on ollut vaikka se ensimmäinen työntekijä tai ensimmäinen perheen ulkopuolinen työntekijä, joka vaikka on sitten se meidän rekryn avulla siihen tullut. Ja silloinhan se tietysti niin kuin ei aina vaadikaan niin massiivista prosessia tämä ytimen määrittely, mutta siinä se sitten enemmän se kulttuurin ydin ikään kuin muodostuukin sen vaikka sen yrittäjän omasta tavasta tehdä töitä ja siihen, mihin hän uskoo. Ja isommassa yrityksessä taas sitten niin kuin voi olla, että nämä on vaikka vuosien varrella määriteltykin, mutta myöskin tämä arvopohja on koko ajan semmoinen, mikä pitää aina niin kuin tarkastaa uudelleen, että hei, vieläks nämä periaatteet vastaa sitä, mitä me tänä päivänä ollaan. Eli se on myöskin semmoinen niin kuin keskustelu, mitä sitten pitää vähän niin kuin jatkuvasti pitää yllä. Toinen kohta taas sitten liittyen siihen, että se, että me ollaan määritelty, me ollaan tunnistettu se ydin, niin sehän ei suinkaan arjen tekemisen kannalta vielä
tarkoitakaan mitään, vaan se työnantajabrändi tulee näkyväksi siinä viestinnässä. Ja meidän tapauksessa se viestinnän systemaattinen tekeminen lähti ennen kaikkea liikkeelle siitä, että me luotiin niinku rakenteita, että miten me voidaan sitä vaikka meidän arvojen mukaista toimintaa lähteä tuomaan esille siellä meidän yrityksen sisällä. Eli meillä oli sitten niinku kanavia, missä nostettiin aina esille sitä semmoisia niinku pienen pieniä onnistumisia, mitkä oli sen meidän yhteisen päätetyn suunnan mukaisia, ja ennen kaikkea me niinku lähdettiin sitten myöskin näissä kehityspäivissä ja muissa aina miettimään, että minkälaisilla rutiineilla, minkälaisilla toimintatavoilla me varmistetaan, että nämä meidän päätetyt arvot toteutuu ja miten me pidetään niitä kiinni. Et esimerkiksi silloin henkilöstö niin kuin halusi, että hei, et voitaisiko me joka perjantai aina päättää meidän yhteiset iltapäiväkahvit siihen, että kerrotaan niistä niin kuin hyvistä asioista ja valmistuneista töistä, mitä on viikon aikana tullut, ja myöskin se olisi niin kuin hyvä tilanne kiittää kaveria siitä, että miten me ollaan niin kuin yhteispelillä varmistettu se meidän onnistuminen. Eli tämmöinen perjantain onnistuja-äänestys muun muassa otettiin käyttöön. Se oli yksi tämmöinen konkreettinen foorumi, missä me sitä meidän yhteisen suunnan mukaista viestiä lähdettiin tekemään näkyväksi. Ja yhtä lailla, silloin kun se ydin on määritelty, niin siitähän on helpompi lähteä viestimään myös ulospäin. Eli samalla lailla sitten lähdettiin kertomaan myös meidän kanavissa siitä, että niin tosiaan eihän meidän ulkopuolella tiedetäkään, että mikä se meidän tekemisen tapa täällä sisällä on, minkälaisia kaikkia eri osaajia täältä löytyykään, tai mikä on se meidän tapa, miten me asiakkaiden kanssa tehdään töitä. Ja yksi tietysti tuossa ulospäin tehtävässä viestinnässäkin se niinku hyvä kanava on esimerkiksi se, että miten meidän nykyiset henkilöt viestii omissa kanavissa, että meiltäkin aina usein kysytään, että miten te saatte kannustettua teidän työntekijöitä, kun ne on niin aktiivisia somessa tai tuo sit paljon niitä työjuttuja siellä esille, niin me on sitten todettu se, että silloin kun me saadaan ne ihmiset innostuneiksi siitä meidän tekemisestä ja ne on aidosti sitoutuneita siihen ytimeen, niin niitä ei suorastaan saa pidäteltyä, että ne haluaa kertoa siitä. Eli se on niinku paras tapa sitten myöskin motivoida niitä ihmisiä viemään sitä sanaa eteenpäin, kun ne ihan aidosti kokee sen, on se nyt välittäminen tai asiakkaiden auttaminen tai mikä tahansa. Mutta se, että niinku, se viesti kyllä lähtee liikenteeseen, kun se on siellä sisällä niinku vahvana. Kolmantena pointtina, mä menin väärään suuntaan. Kolmantena pointtina työnantajabrändin rakentaminen ei ole vaikeaa, mutta se on hidasta. Tähänkin ollaan kyllä niin kuin vuosien varrella törmätty, että huomattiin se, että se mielikuva lähtee muuttumaan tosi hitaasti, eli ne muutokset siellä ei tapahdu niin kuin siinä silmänräpäyksessä, kun päätetään, että hei, nytpä me ollaan kirkastettu tämä ydin tai muuta. Ja oikeastaan se niin kuin suurin havainto vaikka noihin rekrytointeihin liittyenkin on se, että sen viestimisen aloittaminen siinä vaiheessa, kun se rekrytointi tulee aktiiviseksi, niin on liian myöhäistä. Eli se, että niin kuin sanoinkin tuossa aikaisemmin, että niistä hyvistä osaajista on kova kilpailu,
niin se tarkoittaa sitä, että useimmitenhan ne hyvät kandidaatit meillekin tiettyihin rooleihin, niin ne on työssä tällä hetkellä. Ja se tarkoittaa sitä, että silloinhan ne ei lue aktiivisesti mitään avoimia työpaikkoja tai seuraa tällaista niin kuin työnhakuilmoittelua, vaan se, että jos me halutaan tällaisten ihmisten huomio kiinnittää ja halutaan ruveta sitä luottamusta rakentamaan, että heille se mielikuva meistä yrityksenä lähtee muodostumaan, niin silloin niiden kontaktipisteiden on oltava niin kuin ihan muita. Eli se, että tulee tietoiseksi siitä meidän yrityksestä ja siitä, niin kuin, että rupeaa ikään kuin se harkinta siellä edes kypsymään, että hei, toihan vaikuttaisi olevan niin kuin ihan hyvä ja mielenkiintoinen työyhteisö, niin se, että kun sitä luottamusta on rakennettu siellä niin kuin pidemmän aikaa, niin silloin yhtäkkiä, kun se sitten tuleekin se työpaikka vastaan, niin se ajatus on voinut niin kuin lähteä siellä jo sitten kypsymään. Eli se, että sitä vuoropuhelua sen verkoston kanssa on käytävä ihan jatkuvasti, ja niin kuin hyvä esimerkki vaikka meilläkin asiakkuusjohtaja, joka viime keväänä aloitti, niin ensimmäiset keskustelut me oltiin vaikka hänen kanssaan käyty 2 vuotta aikaisemmin. Eli silloin oltiin todettu, että hei, onpa niin kuin mielenkiintoista, että meillä tuntuu tämä ideologia ja työntekemisen tapa menevän niin kuin tosi hyvin yksiin, että oispa siistiä päästä tekemään töitä joskus yhdessä. Mutta siinä kohtaa, nyt en muista, että oliko tällä henkilöllä kiinnostavat työtilanteet menossa niin kuin muualla, tai meillä ei ollut silloin hänen profiiliaan vastaavaa roolia tarjolla, jolloin niin kuin todettiin, että jäädäänpä kuule tässä kuulolle ja odotetaan, että voisiko jossain kohtaa sitten tiet kohdata. Ja niin sitten tosiaan 2 vuoden päästä tulikin se hetki, että kummallakin se tilanne oli sellainen, että päätettiin hynttyyt laittaa yhteen. Mutta nimenomaan se, että se ydin ja suunta on siinä kirkastettuna, niin se mahdollistaa sen, että ne ihmiset ulkopuolella innostuu siitä teidän jutusta ja ennen kaikkea niin kuin haluaa sitoutua siihen. Ja noissa rekrytoinneissa sitten huomannut, mitä näiden meidän asiakkaiden kanssakin tehdään, että se työn tekemisen tapa ja arvopohja on yhteinen, niin se on paljon tärkeämpi jopa pohja sille yhteiselle menestymiselle, että osaamista sitten pystyy aina myöskin matkan varrella niin kuin lähteä kartuttamaan, mutta mikäli näissä kohdissa sitten tulee sitä tällaista niin kuin epäsuhtaa, niin sitä onkin vaikeampi lähteä niin kuin jälkeenpäin sitten yhdistämään. Eli se, että lähdetään niin kuin systemaattisesti, pitkäjänteisesti viemään sitten sitä ajatusta eteenpäin, niin se kyllä tuottaa tuloksia, mutta ei välttämättä ihan aina lyhyellä jänteellä. Eli nostetaan se viestiminen meistä työpaikkana myöskin yhdeksi niin kuin tällaiseksi sisältöteemaksi, tai mietitään, että miten se näkyy sitten eri yhteyksissä, myöskin se näkökulma. Mä kiteytin tähän vielä loppuun mun 4-1 koosteen, että jos pitää tiivistää tämä polku, mitä niin kun olen tässä teille sitten kertonutkin. Ensimmäisenä lähdetään liikkeelle siis siitä, että kiteytetään se ydin, vahvistetaan sitä sisäisesti, eli huolehditaan siitä, että ne
meidän perusperiaatteet on yhdessä jaettuja ja ne oikeasti elää siellä arjessa. Eli se liekki palaa siellä nykyisten työntekijöiden keskuudessa ja ne haluaa myöskin viedä sitä viestiä eteenpäin. Sen jälkeen lähdetään tunnistamaan siellä kentällä, että hei, mitäs meistä oikein niin kuin liikkuukaan mielikuvia, mitä meistä puhutaan työpaikkana. Kukaan ei edes tiedä, että tämmöinen yritys on olemassa, tai se mielikuva on, että täällä on pelkästään niin kuin tämän profiilin työntekijöitä. Eli on ne sitten mitä tahansa ne ajatukset, niin se, että päästään niin kuin kartalle siitä, että mitä verkosto meistä ajattelee, niin silloin se helpottaa myös sitä, että tiedetään, mitä meidän pitää lähteä viestiin, että mitä viestiä niin kuin vahvistamaan suhteessa siihen nykyiseen ja mitkä osa-alueet siellä jo sitten niin kuin onkin tavallaan luonnosta olemassa. Sitten määritellään kolmantena, millaista osaamista me voitaisiin tarvita tulevaisuudessa. Eli katsotaan vähän sitä katsetta sinne seuraavien vuosien päähän ja yritetään myös niin kuin hahmottaa, että mitähän kaikkea osaamista me tarvitaan tähän niin kuin meidän suunnitellun kasvun varrelle. Okei, seuraavana meidän pitää vahvistaa myyntitiimiä, mutta jos me aiotaan sinne kansainvälisille markkinoille, niin meillä pitäisi olla varmaan joku vientiosaaja jossain kohtaa, ja seuraavassa polvessa tarvitaan taas tuotekehittäjää tai logistiikkajärjestelijää. Eli se, että vähän niin kuin ruvetaan hahmottamaan sitä, niin silloin meille myös alkaa muodostua se käsitys siitä, että minkä alan osaajia meidän olisi hyvä niin kuin puhutella tällä meidän viestillä. Eli sitten me tiedetään paremmin se, että minkälaisissa ympäristöissä meidän olisi hyvä näkyä, minkälaisten oppilaitosten kanssa olisi hyvä tehdä yhteistyötä, jotta sieltä sitten myöskin ne niin kuin tulevat ammattilaiset jo sais meistä tietoa. Eli se, että vähän niin kuin markkinoinnissa tehdään asiakas kohderyhmän tunnistamista, niin samalla lailla se kannattaa tehdä sit siinä niinku suhteessa niihin tuleviin työntekijöihinkin. Ja sitten nostetaan se työnantajanäkökulma yhdeksi siihen viestinnän teemaksi, eli lähdetään pitämään huolta siitä, että lähdetään pikkuhiljaa viemään sitä sanaa eteenpäin siitä, että minkälaista meillä olla töissä, mikä on se meidän tapa työskennellä ja palvella meidän asiakkaita, mistä me innostutaan ja minkälaisia osaajia me pystytään parhaiten niin kuin auttamaan onnistumaan. Siinä oli lyhykäisyydessään muutama nosto meidän havainnoista ja siitä, että minkälaista matkaa ollaan tässä työnantajabrändin maailmassa itse kuljettu. Seuraavana mä toivoisin, että menisit sinne chatti-ikkunaan ja nyt meillä on vielä Helmin kanssa tässä aikaa niin kuin muutama kysymyskin ottaa loppuun, mutta sä voisit tässä kohtaa tehdä yhden lupauksen, että mikä olisi se pienin teko, minkä sä pystyisit työnantajabrändin edistämiseksi tekemään. Tai tietysti, jos sä oot vaikka siellä työnhakijan roolissa sitten enemmän, niin sä voit ajatella sen, että mikä on sun pieni lupaus oman henkilöbrändin vahvistamiseksi, eli työntekijäbrändin edistämiseksi. Eli jos sieltä joku idea tarttui mukaan, niin nyt sä voisit tehdä siitä itsellesi lupauksen ja kirjoittaa sen myös muille, niin saadaan vähän sitten ideoita niin kuin laajemminkin jakoon. Niin jokainen, kun osaltamme teemme niitä pieniä tekoja sitten hyvän työelämän eteen, niin sillä me saadaan Suomesta maailman paras työelämä rakennettua, ja se on myöskin varmasti avain näistä hyvin kummallisista ajoista selviämiseen, että saadaan hyvät edellytykset siellä yrityksissä sitten luotua. Kiitos. Onko Helmi linjoilla? Tai mennäänpä sinne chattiin nyt katsomaan, että minkälaisia lupauksia te olette jo tehnyt. Kiitos, Hanne-Mari,
Siis ainakin itsellä heräs moniakin ajatuksia ja mietin, että mitenkä sitä jotenkin osaisi edes jäsentää, että mitä niin kuin itselle tästä jäi käteen. Ja niin kuin, nyt on niin kuin hyvä aika myös niin kuin lähteä toteuttamaan niitä pieniä tekoja, mitä Hannevari niin kuin pyysit osallistujia tuonne chattiin laittamaan. Niin. Et varmasti tällä hetkellä tämän koronaepidemian vuoksi monilla ei ole ne rekrytoinnit ajankohtaisia, mutta nyt on just aika miettiä sitä omaa työnantajabrändiä ja lähteä hiomaan sitä ja toteuttamaan näitä tekoja. Ja laittakaa sinne chattiin myös kysymyksiä, nyt on hyvä aikaa keskustelullekin. Mä katson vähän tänne chattiin, niin täällä ainakin Eeva oli kommentoinut tällaista, että mikäli positiivinen, aito, työntekijöitä arvostava, motivoiva, heidän osaamispotentiaalin monipuolisesti hyödyntävä yritys on työyhteisöön innostava. Uskon, että työntekijät viestivät ihanasta työpaikastaan itsenäisesti sekä kollegoidensa kanssa positiivista viestiä luontaisesti. Toi kyllä pitää niin kuin täysin paikkansa ja Eevan kollegana voi sanoa, että tämä kyllä näkyy niin kuin intossakin. Ihania lupauksia täällä on paljon näköjään nimenomaan niiden onnistumisten esiin tuomiseen, että mitkäs voisi olla meidän yrityksessä niitä hetkiä ja semmoisia niinku rutiineitakin, että miten me ruvetaan tavallaan harjoittelemaan systemaattisesti sen kaverin onnistumisen nostamiseen ja toisaalta myös ehkä niistä omista onnistumisista kertomiseen, että sekinhän voi olla meille joskus vaikeaa, että me uskalletaan niin kuin niistä kertoa, mutta sieltähän se ylpeys sitten siihen yhteiseen tekemiseen monesti syntyy. Tosiaan joku oli kans maininnut, että konkreettisten positiivisten esimerkkien julkaiseminen somessa ja täällä oli hyvä pointti myös sen mokaamisen sallimisen helpottaminen, eli toisaalta niin kuin silloin kun se luottamus ja semmoinen turvallinen maaperä siellä on luotuna, niin silloinhan se mahdollistaa myös sen, että uskalletaan sanoa siinä vaiheessa, kun joku menee mönkään, ja toisaalta uskalletaan niin kuin rohkeasti pyytää apua silloin, kun tuntuu, että mun omat ideat ei nyt tässä kohtaa niin kuin riitä eteenpäin. Kyllä. Tuliko sieltä jotain kysymyksiä mieleen? Ei ole kysymyksiä täällä chatissa, mutta itse asiassa mä itse mietin niin kuin sitä, että varmaan monia kiinnostaa ihan niin kuin sekin, että kun puhutaan rekrytoinnista, niin millainen on hyvä rekryilmoitus? Voisiko siihen tuoda, kuinka siihen tuoda sitä omaa työnantajabrändiä esille ja miten se voi näkyä siinä ihan rekryilmoituksessa? No kyllähän se nimenomaan on se rekryilmoitus aina myöskin se niin kuin yksi paikka sitten, missä sen niin kuin olisikin hyvä konkreettisesti näkyä. Ja monet yrityksethän sitä niin kuin hyödyntääkin, että siinä on niin kuin just tärkeää se, että tunnistetaan nimenomaan aluksi vaikka, että minkälainen se voisi tyypillisesti olla niin kuin kohderyhmältään se henkilö, joka tähän tulisi hakemaan, ja silloinhan me voidaan niin kuin hyödyntää, että totta kai kerrotaan ensinnäkin niistä omista niin kuin vahvuustekijöistä, mutta pystytään myös vähän niin kuin ehkä tietynlaista huumoria tai tällaista tietynlaista niin kuin inside-juttuakin hyödyntämään. Kyllä se rekryilmoituksessa, että samalla lailla kun siinä niin kuin tuodaan niitä mahdollisesti niin kuin osaamisvaatimuksia tai kerrotaan siitä tehtävän kuvasta, niin yhtä isossa roolissa mun mielestä on se, että kerrotaan myös siitä meistä niin kuin työskentelyympäristönä ja se ehkä niistä niin kuin motivointikeinoista. Joo. Et mikä voisi saada sitten niin kuin sen tyypin valitsemaan meidät sen kenties sen nykyisen työn tai sitten muiden niin kuin vaihtoehtojen välillä. Niin rekryilmoitus on yksi konkreettinen kyllä, missä sitä omaa ääntä saa hyvin sitten tuotua esille. Niinpä, joo.
Katoin, että... Niin, ehkä tuohon niin kuin vielä liittyen, että jos ajatellaan sitä rekrytointia silleen, niin kuin prosessina, että rekryilmoitushan on yksi yksittäinen tämmöinen pieni teko siinä niiden kaikkien toimien rinnalla, että toisaalta niin kuin se sama meidän tyylinen kohtaaminen ja viestintä, niin senhän pitäisi niin kuin toistua, että jokaisessa viestissä, mikä lähtee sille kandidaatille tai on se sitten haastattelutilanne tai mikä tahansa tehtävä siinä välillä. Eli se, että se polku olisi niin kuin yhtenäinen, että mikä se meidän ääni tavallaan puhuakin on tai muuten, että millä tavalla me voitaisiin sitä meidän tyyliä sitten tuoda niissä kaikissa pisteissä esille. On kyllä hyvin sanottu. Tuleeko sinulla mieleen jotain ihan viime ajoilta tai jotain hyvää esimerkkiä sitä yrityksestä, joka olisi onnistunut tässä, niin kuin, tässä koko paketissa? No, kyllähän ne monesti, nyt en muista. No, yksi mun suosikkeja kyllä on sitten toi... Maitomaa. Mikä Suonenjoella on yksi semmoinen meijeri, joka nimenomaan tämän savolaisuuden ottanut siinä niin kuin viestinnässään keskiöön. Ja ne esimerkiksi on ilmoitellut, että aina etitään työn, uottelin jo. Eli niin ne niin kuin lähtee sitten savolaisena yrityksenä niin kun, varmasti ovat tunnistaneet, että hei, että tällaisia niin kun, lupsakoita savolaisia me ollaan, ja sellaiset ihmiset varmasti täällä viihtyy, jotka ovat niin kun, henkisesti savolaisia. Sehän ei tarkoita, että pitäisi olla vaikka sieltä sitten kotoisin, mutta siis lähinnä, että niin kun se huumori on sitten semmoinen, mikä yhdistää. Niin ainakin heillä on ollut tosi upeita kampanjoita, ja se on kyllä hienosti niin kuin kantanut sekä kesätyörekryissä että sitten myös näissä niin kuin erilaisissa asiantuntijarekryissä. Niin se on ainakin ollut semmoinen tosi erottuva, ja se, mikä on niin kuin pistänyt silmään, että ihmiset ihan niin kuin tuntemattomat, jotka ei alaan millään tavalla liity, niin ne tosi mielellään jakaa esimerkiksi tuolla somessa sitten näitä heidän lämpimiä lupsakoita ilmoituksiaan. Siis aivan loistava esimerkki, ja yksi mikä tulee mieleen ihan täältä Seinäjoelta, niin kyllähän Seinäjoen kaupungillakin on ollut tämä avaruuden pääkaupunkiteema, että siinä ollaan varmasti myös niin kuin näitä asioita pohdittu. Mutta hei, katsotaanpa tuonne chatin puolelle, sinne on tullut hyviä kommentteja. Pekka oli tällä tavalla kommentoinut, että tuli myös mieleen, että vaikka korona varmasti rekrytointeihin monella vaikuttaa ja ei välttämättä ole ensimmäisenä mielessä, niin mikäli tulee lomautuksia tai muuta vaikeaa koronasta johtuen, niin miten nämä asiat hoidetaan, viestitään ja ratkaistaan talon sisällä, voi olla työnantajamielikuva joko positiivisesti tai negatiivisesti vaikuttava asia. Joo, toi on kyllä tosi, tosi hyvä ja ajankohtainen nosto, ja vahvistaa myös kyllä niin kuin hyvin sitä omaa kokemusta, mitä nyt tietysti niin kuin paljon tuossa asiakkaidenkin kanssa niin kuin käydään sitä vuoropuhelua, ja oikeastaan mikä tietysti myös ihan se kokemus vaikka meidän omasta yrityksestäkin, että kyllähän tässä tilanteessa niin kuin jokainen yritys on tosi ison epävarmuuden edessä, ja se, että niin kuin se näkymä siihen tulevaisuuteen on huomattavasti lyhyempi mitä normaalisti, niin se, että mä oon monessa tapauksessa huomannut sen, että miten niin kuin ikään kuin se haastavakin tilanne, mikä niin kuin tyypillisesti tietysti tämmöinen vaikka niin kuin taloudellinen tosi, tosi kova tilanne, niin sehän on työntekijöille niin kuin sitä vähän niin kuin luottamusta heikentävä vaihe usein. Mutta varsinkin tässä niin kuin koronatilanteessa, kun tietysti se uhka ja niin kuin ne, mitkä niin kuin tähän tilanteeseen on johtanut, niin on niin paljon niin kuin ulkopuolelta, niin se, että ne yritykset, jotka on siinä esimerkiksi pystynyt rehellisesti, avoimesti viestimään koko ajan henkilöstölle, että henkilöstöllä on se olo, että hei, että vaikka me jouduttaisikin niin kuin tiukkoihin päätöksiin tai vaikka me joudutaan lomautuksiin tai mitä tahansa niin kuin joudutaan tässä kiristämään,
niin mulla on semmoinen olo, että tämä johto haluaa mun parasta ja ne tekee niinku kaikkensa sen eteen, että meillä olisi niinku hyvät edellytykset selvitä tästä. Ja mulla on semmoinen olo, että mulle kerrotaan aina niinku se oikea tilanne. Niin mä oon kyllä huomannut, että se on jopa sitä niinku luottamusta vahvistava. Että kyllähän nämä vaikeat ajat on nimenomaan niitä, joissa se yrityskulttuuri aidosti punnitaan ja jossa sitä arvopohjaa myöskin testataan oikein niin kuin pahimmassa tilanteessa, mutta se, että millä tavalla me näissä kohdissa avoimesti pidetään kaikki ajan tasalla ja toisaalta sitten niin kuin välitetään sitä viestiä siitä, että ne työntekijät on arvokkaita, niin sillä saadaan kyllä hyviä tuloksia aikaan. Ja sen tyyppistä niin kuin on näkynytkin aika paljon sosiaalisessa mediassa, että itsellä ainakin on tullut vastaan niin kuin paljon tuota viestiä, ja se on ollut hieno huomata. Täällä on tosi hyviä kommentteja. Otetaanko vielä muutama? Tiina on laittanut, että somen vaikutus työnantajan mielikuvan muokkaamisessa ainakin omalla kohdalla on ollut merkittävää. Valitettavasti harva työnantaja tekee johdonmukaisesti viestintää sosiaalisessa mediassa. Aava et Bang, olette onnistuneet hyvin. Tuli kehuja teille, mutta... No niin, hyvä, jos siellä on joku ollut jo seuraamassakin, että myöskin tulee ulkopuolelle. Ja Laura, joka siellä chatissa niin kuin onkin teitä ollut jututtamassa, niin Laura on kyllä yksi avainpeluri siinä ollutkin, että silloin kun hän aloitti meillä, niin sanoi, että ai teillä onkin näin mukavaa, että no ei tästä kyllä kukaan ulkopuolella tiedä, että tästähän voisi vaikka kertoa jotain. Mm. Eli niin kuin sattumalta hänkin sitten meille päätyi ja onneksi rupesi sitten sisältötiimin kanssa asioita viemään eteenpäin, mutta se on ihan totta, että monista ihanista yrityksistä me emme tiedä tarpeeksi, että olisi tosi mielenkiintoistakin aina niistä käytännöistä ja siitä kulttuurista kuulla lisää, joten... Ja niin kuin yksi hyvä konkreettinen vinkki on se, että pistätte Avaat Bangin somessa seurantaan, niin voitte sieltä katsoa, että miten he tätä asiaa hoitaa, niin siitä voi saada vinkkejä. Täällä nostan vielä yhden kommentin, ennen kuin ruvetaan lopettelemaan, niin täällä oli vielä tämmöinen, että monet työnantajat eivät ilmoita ei-valitulle työnhakijoille mitään. Tässä olisi petraamista työnantajabrändin rakentamisessa. Sekin on myös hyvä vinkki samalla. Tosi, tosi hyvä pointti ja se, että mikä vähän niin kuin, liittyy tuohon samaan teemaan kuin se, että on joku henkilö saatettu haastatella 2 vuotta sitten, niin sehän voi hyvin olla, että se ihminen, joka on tässä hetkessä ollut tiettyyn rooliin hakemassa, niin ei ollut siihen rooliin sopiva tai ei tässä ajan hetkessä, mutta se, että tulevaisuudessa hän voisikin sitten niin kuin olla varteen otettava, niin se, että millä tavalla me tosiaan sitten hoidetaan ne jälkiviestit ja muuta, niin on isossa roolissa siihen, että miten hän niin kuin puhuu, että se positiivinen työntekijäkokemus tai se voi niin kuin syntyä myöskin siinä hetkessä, vaikka ei tulisi valituksi johonkin tehtävään. Eli se, että miten niin kuin on sitten viestintä hoidettu, niin jättää joka tapauksessa sen jäljen, niin tuo on kyllä semmoinen niin kuin kohta, mikä valitettavan helposti unohtuu ja myöskin niin kuin ihan itseä joutuu siitä muistuttamaan aina, että ollaanhan me sit hoidettu loppuun asti. Kyllä. Hei, mutta meillä aika käy vähiin. Kiitos Hanne-Mari ajatuksia herättävästä puheenvuorosta ja kiitos teille osallistujille, että olette ollut mukana.